Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat ja hieman tietokoneista yleensä koskien lähinnä kannettavia laitteita. Älä unohda pitkäksi aikaa kannettavaa sellaiseen tilaan, että virta on pois päältä, siis että akku on tyhjänä vuosikausia. Nimittäin siinä on sellainen tilanne, että koneen käynnistysosan, eli BIOSin, tämä kondensaattori, missä on virtavaraus päällä, mikä pistää sen käynnistysosan liikkeelle, jos se tyhjenee, niin koneen akun lataaminen ei välttämättä yksin auta, vaan siinä on vähän sitten vaikeuksia saada se liikkeelle. Jos siis on vuosikausia, sanotaan nyt 5 tai 10 vuotta tietokoneen seisoo, niin siinä voi tulla ongelmia. Että tällainen juttu. Mutta nyt menemme näihin F-näppäimiin, mitä niillä tehdään. Niillä säädellään tietokoneen merkistä riippuen kaiken näköisiä asioita. Ja seuraava ohje, mitä nyt sanon, niin koskee lähinnä HP-laitteita ja BIOS-osan hallintaa, jos asennetaan käyttöjärjestelmä. Jos halutaan laittaa käyttöjärjestelmä uudelleen tai kokonaan toinen, niin sieltä on vaihdettava ensisijainen levylohko ylimmäiseksi, millä se käynnistetään. Eli jos siellä on kovalevykäynnistys, niin se pitää vaihtaa sitten tähän DVD-levyyn tai sitten joku muu. Se pitää laittaa sen luettelon yläpäähän ja sitten tallentaa se ja lähteä pois sieltä F-näppäimiltä. Tämän jälkeen koneeseen, jos on levyasema koneessa, niin voidaan laittaa se käyttöjärjestelmän levy sinne sisälle ja sitten painetaan yhtä aikaa sitten virtanäppäintä ja enter-näppäintä ja silloin kone lähtee lukemaan sitä käyttöjärjestelmää. Ja se työntää edeltään kaiken pois, ainakin Windowsissa se vetää kaiken tyhjäksen kovalevyn, paitsi Linux on poikkeus. Se kysyy, jätetäänkö olemassa oleva käyttöjärjestelmä tämän rinnalle. Eli se kysyy, että hävitetäänkö tosiaan se. Taitaa kysyä kaksikin kertaa. Ja käyttöjärjestelmän asennus ei se ole mitenkään vaikea. Se menee sieltä ihan, jos on suomenkieliset ohjeet, niin se menee erittäin hyvin. Mutta sitten, jos on joku muu prosessori kuin Intelin, niin silloin mä en osaa siihen sanoa. Siinä on vähän omienikseen, silloin saattaa olla. Mutta ei käyttöjärjestelmän asennus ole niin vaikea, että se menee sinne tunnissa, ehkä aikaisemminkin. Ja sama pätee sitten kaikkia, paitsi sitten Applen käyttöjärjestelmän lataaminen, niin siinä ei näitä F-näppäimiä paljon käytetä, vaan se menee muulla tavalla. Että tämä, mitä äsken sanoin, koskee lähinnä tätä Windows-käyttöjärjestelmää Linuxia ja varsinkin HP-laitetta. Että sellaiset niksit. Ja tässä on muuten sitten se yksi juttu, jos kone joskus menee niin jumiin ja solmuun, että sitä millään saa liikkeelle, niin tämä on yksi konsti sitten
tai koneen toimintakuntoon, eli asentaa käyttöjärjestelmä uudelleen, mutta siinä on sitten se varjopuoli, että se kovalevyltä nämä vanhat tiedot sitten häipyy ainakin Windowsissa, ellei sitten tehdä erillistä osiota sinne. Että aina kun unohtaa jonkun, jos on salasana lukittu ja tiedostaa, niin pitäisi aina merkata erilliseen paperiin ja tai sitten USB-muistiin. Missään nimessä tallentaa koneen kovalevyllä, nimittäin jos se menee vielä tai rikki, niin silloin ei sitä, millä sen tiedon sieltä silloin kaivaa. Eikö muuta tällä kertaa?